Moro ihmiset, niin meikä on Mr. Dadu ja tää olisi niinku meikä eka video ja meikä selittää tässä vähän itsestäni. Ja meikä on 14 vuotta ja ensi vuonna tulee mopo-videoita ja niin että mitä se oli oikein mitä oli sanomassa, mutta ei sillä ole niin väliä, niin tännekin on mopo-perseilyvideoita ja sitten introja